Come on. Tervetuloa Velhon matkaan. Tämä on vähän tämmönen extempore. Me lähdettiin Rukal, se ei ollut extempore. Vaan mä ajattelin, että mä en tee yhtään YouTube-videoa tältä reissulta, että tää on niinku pelkkää lomaa. Mutta ryhmämme ilmoitti, että lähdetään pienellä karhunkierroksella. Mä oon halunnut tänne käymään monesti. En ajatellut koskaan, että tuun tänne talvella. Mutta tässä oli nyt, keli on ihan jees. Nollan paikkeilla suurin piirtein. Niin, täällä pitäisi olla hienoja maisemia. Niin mennään niinku Sampo Kaulanenkin maisema edellä. Ja nautitaan tästä. Tää voi olla vähän haasteellista. Täällä on pikkasen liukasta, mut we can do it. Let's mennä. Niin, ensimmäinen kohokohta nähti. Ui jumaa! Tää on kuin riippu siellä. Ui vittu! Herra jumaa, nyt mä toivon, että kamera ei puttoo. Tää heiluu. Heiti paha, heiti tosi paha. Tää on kyllä oma haasteensa tässä, kun tää on tämmönen talvi ja tää on tamppautunut. Täällä on ollut porukkaa paljon, niin ihan järkyttävän liukkaita. Niin ei oo portai, vaan on sellasii niinku jäämäkiä. Mut tää on hieno. Ja tämmönen suht koht easy kumminkin kaikin puolin mennä. Nyt täältä tuli vastaan tämmönen ihan sairaasisti joku poski. Ja tän yli menee myös tuolta toi tommonen riippusilta. Nyt on päästy tämän retken kohokohtaan, eli evästauko. Meillä on makkaraa, solikkaa. Mä hain tosta vähän kuivaa puuta. Tänne oli just joku pieni hiillos jäänyt, niin saatiin tommonen kynsituli ja sit laitettiin vähän enempi puuta siihen. Saadaan paistettua. Täällä on ollut maisemat aivan täydelliset. Voitelee. Nyt eväsvoikkuleipien, makkara ja solikan kimppu. Oi, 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 oi. Ui juma. Nyt mä sain vihdoin syötetty kuukkeliin kädestä. Mä olin vähän huolissaan, kun meillä ei ollut juustoa, mut mä uhrasin mun voikkuleivästä pienen juustosiivu siihen, niin sai kaikkia. Sai videonkin. Evästauko suoritettu, oli täydelliset ja naapuri tai ystäväpariskunnan löytyisi vielä Snickersi kahvin kylkeen, niin se niinku kruunasi tämän, että sai pikku makia siihen. Me ollaan vasta tultu 2/3 jäljellä. Toivottavasti maisemat jatkuu yhtä nätteinä, mihin tähänkin mennessä. Tuli vähän paha tilanne tuossa kopterin kanssa. Mä en tiedä, mulla oli akku jäljellä, mutta sitten se ilmoitti yhtäkkiä, että nolla forced landing, ja sitten se oli tuolla niinku keskellä tota solaa. Onneksi ei mennyt sinne. Huh, täältä tuli näitä riippusiltoja nyt
enemmänkin. Tässä ei ole virtaavaa vettä tässä alla, kun olisi aiemmin meni vesi alla. Tässä sitten taas lunta, tommonen 30 senttiä varmaan tässä. Tämä luo oman haasteensa. Ollaan pitkän matkan tultu tässä niinku tää vuonojen pohjalla. Ja oli just sanoin, että tää on pakko varmaan kohta lähteä nousemaan, niin nyt tuli tämmönen ihan mieletön. Siis mitä toi vittu ylös suoraan seinään. Ja siinä portaisi tommoista narua. Aivaloppu. Ei oo helppo. Jos pitää lasketa, niin tässä ei nyt näy portai. Ois ollut hauska laskea, että monta porrasta, mutta vielä muutama. Huippu näkyy jo. Selvittiin. Oli aika tämmönen kova kuntoisen ukolla, niin sykkeet nousi ainoastaan 173, mitä mä kerkesin katsomaan. Meinas vähän niinku latu loppuu. Mut sitten ei tullut matkaa juurikaan lisää, että se oli joku 50 metriä, että meillä on vielä 40 kilometriä, että ollaan maalissa. Alkaa velhol. Latu loppuu pikkuhiljaa. Mä luulin, että me ollaan siinä toisella koskella, mutta tää olikin vasta tää niinku myllyjuttu. Tää on hieno näköinen, mutta mä olisin ollut kyllä ihan valmis jo autolla, mutta tästä on 1,5 kilometriä nyt sitten tuolla perillä. Mut kyllä tätä kalpaa toisen kerrankin katsellaan. Pieni karhunkierros selätetty, 13 kilometriä tuli kokonaismatkaa ja olisiko ollut joku vajaa 5 tuntia oli niinku se aktiivinen kävelyaika, että siinä on tauot pois. Mut oli hieno kokemus, voin suositella, olisi varmaan hienompi niinku kesällä kautta sitten ehkä syksyn ruska-aikaa, mut nyt mulla on syy mennä ostamaan Oulangan kansallispuiston kangasmerkki. Kiitos näkemiin. Velho tarjoili yhden videon nyt Rukalta. Nyt mä jatkan lomailua. Näkemiin.